Hei. Taas. Ilta. Pannaanko Seppo poikimaan? Noin! Money Chain 150 peliä. Mitä helvetti? Aion nimittäin viedä naisystävän. Luumukiisseliä. Ja luumukiisseli. Hän on tunnetusti Melkoinen sonne. Laitetaan Mustamies. Eduskuntaan. Mustamies. Sehän on rakkauden Suomalainen mies. Eikä enää panoksiakin tossa. Turpa kiinni. Ajaa. 17 musta. Se petti mua. Teillä noin palvelut pelaa monella tapaa. Täytyy käydä hakemassa Danielta. ja lisää rahaa. Voi kulta, aivan ihana aamiainen. Niinkö? Lempikeksejä. Ja perunamuusseliä. Mä tuskin osaan edes kuvitella, mikä se sun ihana yllätyksessä on. Yllätys. Ai niin joo, se joo. No, me lähdetään vittuun täältä. Homon kanssa. Kuka tänne nyt tähän aikaan aamusta änkee? Seppo. Kas niin. Ei kun hitto. Ossi. Mis mahkota isistä? Sinä turpa. Enhän mä nyt tosissani. Tosti mä en keskeyttänyt mitään. No, kerro vaan. Ne on todella innoissaan meidän markkinointisuunnitelmasta. Ne sanoo, että kaikki on ollut yli odotusten. Ihan totta. Kuulit sä? Tuli vaan kertomaan, että ne haluaisi nyt lehdistötilaisuuden heti huomiseksi. Hienoa. Sit pannaan vaan tuulemaan. Rahaa poikimaan. Vai? No niin. Minkälaista tarjoilua te olette suunnitellut? Miten olis ostereita? Miten olisi Ossin komeita lihaksi? Ostereita. Komeita lihaksi. Ostereita. Sinä turpa kiinni nyt. Lossi. Lihaksi. Ostereita. Ainakaan ei tulisi ongelma, että joku ei tykkää. Kaikkihan pitää... Mun rahojani! Paitsi kasvissyöjät. Asiakkaiden mieltymykset pitää ottaa huomioon. Ja Winriemer taatusti haluaa ostereita. Ossi on oikeassa. Ostereita. Ostere. Voi helvetti. No hyvä on. Sä voisit lähteä kotiin, jos ei sua kiinnosta olla. Pelaamassa. Mä tuun kohta perästä. Kai sä Tanja muistat, että ostereita. No. Tuu sit kun kerkiät. Kyllä sä oot kohta kaulausvyötys. Iivossa, jos et lurika. Makkara alaikäiselle. Pulloon. Sä olisit nähnyt mitä innostunut. Sonne. Se mua. Se. Ja vielä pupu. Tappo melkein. Et voi estää! Seppo Taalasmaa. Helkkaria. Tai kyllä mä sen Tanjan vielä naapurin rouville vien, kun se kerran sinne haluaa. Mä olen nyt tarkistanut teidän luottokortin tilanteen ja semmonen tieto täällä on, että lasku on jäänyt maksamatta ja kortti on suljettu. Joo. Maksukehotuksia on lähetetty 2. Joo. Niinpä. Täytyy sanoa, että nyt sinä pidät turpas kiinni. Koska teillä noin palvelut pelaa ikinä. Joten mä haluaisin vittu teidän yläisyys. Se ei ikävä kyllä käy ennen kuin lasku on maksettu. On siinä hoitoja, jos jonkinlaisia. Kivat on varaa valita. Mitä helvetti? Kylpyy häntä Heikin kanssa. 30 euroa. On siinä pullo persuksin. Jep. Halvemmaksi tuli se, että Seppo. Pariisiin poikimaan. Sovitaanko, ettei kokeilla? Ei ainakaan mun ammeessa. Sä joko lähdet, Poikimaan. tai sit sä itket ja lähdet. Helvetin suonikohjut. mulle ainakin riittää löhöily. Seppo. Takalistonsa. Joo, ja sit sä voit laulaa siinä liukuessa sitä. Kas niin. Ja vielä No niin. Ole hyvä ja pakka. Iivaa. Seestä.
kuka suomalainen mies tosissaan haaveilee jostain Aki Nikkisen vitosta tai sekan jumpasta? Luritetaan pulloon ja lehden välistä. Tulloon. Ei. Seppo, suus kiinni nyt. Mua ärsyttää vaan tommonen kiskonta humpukihoidoista. Niin kuin nyt esimerkiksi tämmöisestä punainen appelsiini terapiasta. Siis maksaa nyt 30 € siitä, että laitetaan appelsiini poikimaan takalistoon. Terve. 30 €.